Puures. Ot ne jurttasin muistelit titjitte. Oksa soomas muistelus, ku okte ahkupirra, kia vulkkiika lupmemi. Mutta amma tiiti ehti pehte ahte. Ahkuin sahtalea veha huones muistu tuolle talle. No, okti ikää vain niehte. Tai ku okte ahku vulkkiika kauppai puussai haa. Hohoi, tiekka riittää, vuodes muistu ahkut leät. Mutta joo, amma mun kalkkasin alkahittan muistelus täällä. No joo, telei chappa päivi suinemaan ulahpas ja lei aiki vuolikit lupmen reissui. Sai halleikka chakkat murjiit. Ja maanaite ja maittai puores jounaiki oruilahka. Jää, koko tseinuks moi onne tohon lyöme jääkän. Jaa, vissi moi kalake, osa moi vulke. Jää, kuus, olke tseinuks muu tohon vähän olkole. No joo, mun ei tällä tatsaa. Ahte munin kalotsi oli manna kosake kukke lappui. Kun mun mahkaa lahpon, kalkkali sinne manna mahkaa tuossa jääkkaimilla tope tuohke silju. No mait sun oppeet hauris, ahti onne umisla kuohtui pehtehu pajalis. No ale jo ea. Täällä moi velkin onko lää. Jää, no vissa moi kalkeiden jouna auto luihasti. Sun niin upakal hoksäis, et lähtikö otoppe hiljoin. No heippo. Haaste moi vulke taas. Joo. Mä teen. Ahku kohtas lei piilas ja mieltelei maittai lihtii ja miestä seasta. Nuppi ahku lei valtan chopta. Piilas chopta porras jouna piiliin. Tai saa sadaa, että se on niillä muistan, että taisi ruohtolouta jounnain mannan kärtä haa. Ahti kuoptus juosti piili ja sai vulkkiika muhtin paikkai, vaan sai piili, että saa sisillä kuore. Kuore paikki kosamannu. Mutta tässä sai ei kaunan miesti kosae ja muuta tässä käy. Ja kusutko me evvise patsi? No ton tahkalli kossie muihte maitie. Ja mun! No munhan tai täkkäin väärun. No tannehan mun juurtasin käte ton valta tai mielte. No mut hän mun valti tai jäppärit. No lihkus lähkoihta Spanja mielte. No ja tai muutui valti mun mielte. Ihan tolli jopa ehkä muista valti mielte. No mutta täällä mistä jäällä evvi se ollekin. No joo. Mutta muluke moi poi chakki taat ei luo mani ko kerte taappe jolle ne. No joo. Köyjä ko läs tuor styrre ja fiina ja ai että te vilkin. Joo, ämmoi maiten nestelaukka tarppaske mieltä. Joo, itäppin kuin häm on. Te völkin. Joo. Ja nie ahku kuoptus alki chokka murki ja kalhan toppelei. Sai chokkiika ja nie kuhkaa te poli jo pahkas. Ja muatte tiimu manga lihti alki läät jo tien vaan. Kalpalai. No muuta. Keamaan mun tappei kauneen. Taashan tällä leemas olle saikke. No mut kalhan mun tietimet mun valtimta evvisit väärun. No justa nuuhan ton tajat. Joo. No joo, jemmai vissä mustem kus piejim tait. No nuupa tieduske. Tonna aalo tuokkar kossien muiste maite.
No eläpä täällä älki, kun täällä älki kähväs tällä mi valtin. Moi valtin pullau, färun ja... Jää. Yeah. No tää kähvi kahvissa... No? No pari pulle. Mai. No kahvi vissä paasii toho. Ei pammonossa hapa kaafekemeltä. No mut se pulla lää. No okei. Okay. Alke porra. Pullait. No joo. Pulla lei puoreja, lei aiki vuolokit ruoktot, mutta tästä kää vai juoita. Piila ii toimon. Moo tästä. No mutta mii sun piitaa. No eihan taas vois pahtaa maitike. Näkö, mä vähän juurtan, että tästä saatiin kevää vähän uut, että moi vajaltittiin tänkkätien auto. No, mun takkali on vähän imaasta ollenkin, että miileata rukses jouka, mii oppe puolla. Tän mait tulla uinem den jouva, mut jäljellä että maiten. No arvit. Inhan muun muistan. Ei läht tuota. Maht mii täällä pestään, mui täällä pesten päikän. No, no. En mun tiedä, kaiken kun mai vatsit. No, en muikalle tästä vai ei vatsi. Voi voi, ahku kuoptas. Mä oon täällä. Ko bensiinalle ja nohkan ja saa leikka toppe määtsis. Ja ii kiikeki sahtasii vähkehit. Muhta. Tästä tahpahu vai faas joita. Kolma ahku pootii ja jäärai ahte miipa suhtnos lää probleeman. No hei! No terve! Jäällä huulla meni tjuäkkäm. No kalmu mottoon vert. Maipa tuo täppin. No maipahan moi. Nään muistan finna piilla tankkeme. Jää, yeah. Ja tää leppää pesa kuussa. No, pääsäuks autoin kuussa, niin sillä bensa. No ii, mutta taat liikaa dieselauto. Ja tienke ei muistan. Tää mun vain ketchalimet hoksausun. Naa, et lisi jutust auto. Kalha, mustli auto. Hallit vettä ja osäät. No, saa pausun tos. Joo, kalhan tos suap. No, tälle moi kalvuloke. Mutta välti visti pulle. No, jemmun takka. Välti pulle. No, jis mun kuittak outa. Tast jäämmäskä vätsip. No, kosta hoppa niistä se ehkä vas lää mun nos. Nanu. Ahkut lää täällä. Päässään ruoktot, mutta piillahan tietuskelee vielä määtsis ja oktii kalkkai vielä mannat ruoktoluotto tohko, kun saa huoma sheikkaahte kospahta muorjelihti lää, mutta täällä maanat ja paares jomna lää otson murjit ja ahku kouttos lää maittai muistan pahtit ruoktot.